Tervehdys taas täältä Etelä-Ranskassa. Kuten huomaatte, meidän viiniköynnös alkaa vähitellen kellastua, eli syksy on tulossa tännekin. Tänään mä kuitenkin ajattelin puhua alastomuudesta ja siitä, että mikä on hyväksyttyä missäkin. Nimittäin mä olin eilen pitkästä aikaa uimahallissa. Mun perhe sai mut houkuteltua sinne, vaikka yleensä on näitä meidän perheen iskän hommia, mutta mä lähdin siis mukaan, koska täällä oli vapaapäivä. Ja me mentiin sinne tyttöjen puolelle, naisten puolelle sitten tietysti oman tyttären kanssa, ja mä siinä sitten ronskisti vaihdoin vaatteet, tai siis suomalaiseen tapaan normaalisti, kunnes sitten tajusin, että ehkä niin ei olisikaan pitänyt tehdä. Ja siinä mun vieressä oli sellainen samanikäinen nainen, jolla oli pieni poika mukana, ja mä rupesin sitten siinä katsoa vähän tuijottamaan, että mitä se tekee. Ja tajusin, että sehän on pukeutumassa. Hänellä oli pyyhe siinä päällä, hän kiemurteli ja yritti sen pyyhken alle laittaa alushousuja ja farkkuja ja kaikkea ihan vaan sen takia, että kukaan ei näkisi. Ja mä mietin, että tekikö se sen mun takia vai tekikö se sen ehkä poikansa takia. Sitä mä en tiedä, en tietenkään kysynyt, mutta mä olin tosi ihmeissäni, koska kun sä meet täällä aurinkorannalla, niin kyllähän sä nyt näet jo tissejä, koska yläosattomissa otetaan paljon täällä Välimeren äärellä aurinkoa. Mua kiinnostaisikin tietää, että minkälaisia kokemuksia teillä on alastomuudesta ja kuinka te koette sen ulkomailla. Mä en ole ikinä esimerkiksi ollut Ranskan sukulaisteni kanssa saunassa. Olen kyllä anoppiani yrittänyt pyytää, mutta hän ei ole siihen suostunut. Sen kummemmin en ole kysellyt, että minkä takia. Ehkä se johtuu siveydestä, ehkä sitten vaan epämukavuudesta, sellaisesta haluttomuudesta olla niin kuin yhteisessä tilassa napuna. No joka tapauksessa, tällaisia ajatuksia. Nähdään taas. Moi!